Hei, olen Musta Forhan. Olen muuttanut Suomeen vuonna 2008 Turkista. Olen Turkin kurdi. Olette varmasti huomanneet, että aika usein kirjoitan Turkista, etenkin Turkin politiikasta. Seuraan Turkin politiikkaa läheltä ja tunnen Turkin politiikan hyvin. Kirjoittaessani Turkista analysoin ja katson asioita laajasta perspektiivistä. Toisin kuin nykyajan digimaailmassa tehdään, eli leikataan molemmista päistä ja tarjotaan katsojille. Näillä YouTube-videoilla aion tehdä Turkkia tutuksi teille. Erilaisista syistä monet yrittävät luoda Turkista kauhukuvia ja levittää vain negatiivista tietoa. Kuten tiedätte, kauhuleffat ja kirjat myyvät eniten. Kauhukuvien syitä voi vain arvailla. Niitä voivat olla esimerkiksi julkaisijoiden oma poliittinen kyvyttömyys, heidän omien turkkikauhukuviensa kirjojensa myyminen, vihollisen etsiminen EU:n ulkopuolelta tai jokin muu syy. Tiedän olevani monille piikki lihassa. Minulta usein kysytään, miten on mahdollista, että Ylen uutisissa tai Helsingin Sanomissa kirjoitetaan toisin kuin sinä kirjoitat Turkista. Mitä sinulla on sanomista tähän? Aina vastaan, että Ylen tai Helsingin Sanomien kirjoitukset Turkista eivät ole Raamatusta eikä perustuslaista, vaan jonkun mielipiteitä Turkista yhtä lailla kuin sinun tai minun mielipiteet. Toimittajilla on omat poliittiset mielipiteensä ja suuntautumisensa. Suomea koskevissa uutisissa kuulijat yleensä ymmärtävät kyseessä olevan poliittisten toimittajien, mutta ymmärrys hämärtyy, kun kyseessä on Turkia koskeva uutisointi. Suhtaudun Suomessa ja Euroopassa julkaistaviin Turkin liittyviin uutisiin hyvin varauksellisesti ja kriittisesti. Mielestäni myös muiden tulisi toimia samoin. Olen vuosien varrella lukenut valtamedioista kaikenlaista hassua ja virheellistä tietoa. Joskus Turkin pääkaupungin olevan Istanbul, joskus yhtäkkiä presidentistä onkin tullut pääministeri tai toisinpäin. Joskus Turkin maaperällä sijaitseva rajakaupungin yhtäkkiä kuuluukin Turkin pommittamaan Syyrian. Kyseessä on selkeät asiavirheet, jotka ammattimaisen toimittajan olisi helppo ja pitäisi tarkistaa. Viimeisin ja mielestäni hauskin tapaus oli, kun uutisoitin kuin yhdestä suusta, että ruotsalainen poliitikko Jimmy Akesson on pidätetty Turkissa, vaikka samana päivänä hänen puolueensa oli ilmoittanut, että hän oli noussut Istanbulista Kööpenhaminan koneeseen. Vaikuttaa siltä, että joskus lehdet kopioivat uutisia, artikkeleita, tietämättä asioista tarkemmin ja tarkistamatta asian oikeellisuutta. Kyseenalaistan tällöin toimittajan ammattitaidon. Turkista kirjoittaessa pitäisi aina tarkastella asia laajemmasta perspektiivistä. Ainoa mustavalkoinen asia Turkissa on jalkapallojoukkue Beşiktaş'ın värit.